Hyvää päivää. Se on nyt ihan itse Impivaara keskellä sellaista paikkaa kuin Nyötori vanhassa Vaasassa. Eli siinä Vaasassa, joka palo silloin vähän jälkeen 1800-luvun puolen välin. Täältä on löytynyt tällainen vanha torin paikka, joka on kaivettu esiin. Täällä on kaiken näköistä jänskää. Mun on pakko laittaa arskala, että mä näen tuosta näytöstä läpi, että mitä me nyt oikein katellaan. No ei, mä näen sitäkään vähän. Toi aurinko vähän häikäisee. Tuolla näkee sen, millainen maakerros tässä on ollut päällä. Tää on toiminut ton taustalla näkyvän jalkapallokentän parkkipaikkana ja tämä mukulakivetys on kaivettu esiin. Mutta kun katsoo, niin ei tämä nyt kauhean syvällä ole ollut. Tuossa nyt noin kuvan keskivälissä näkyy tuollaisia merkkikiviä, millä täällä on toripaikat merkitty. Kauppa on käynyt ja ihmiset kompastellut näissä jännissä kivissä. Tori on itsessään aika tylsä. Kivet on sen sijaan tosi kiinnostavia. Se nyt ei ole mikään yllätys. Täällä on ikävä kyllä kaikenlaista taustameteliä. Tuossa näkyy noita toisia suoria kivillä merkittyjä paikkoja. Täällä on sitten ollut torikojua ja hevoskärryjä ja mummoja mustissaan soppailemassa milloin mitäkin. Tällainen paikka. Seuraava kohde sijaitsee täällä vanhassa Vaasassa myös. Raunioilla on tehty ilkivaltaa ja sitä tässä nyt sitten luvassa seuraavassa videossa. Nyt todennäköisesti tuuli ottaa niin paljon mikrofoniin, että on parempi laittaa pillit pussiin. Mutta tämmöinen tori ostetaan ja myydään, vaihdetaan ja varastetaan. Kiitos katselusta.